Se on morjens. Köyhän perällä täällä Irvini ja minä, niin me katsellaan vähän tätä Suomen suvea ja ollaan sitä mieltä, että ihmetellään, että miten joku taho voi tällaisen meidän kauniita perinteitä, niin kuin suvivirttä ja kaikkea tätä hienoa, mitä meillä on. Yritetään niin kuin ajaa jollakin sairaala tätä kulttiajatuksilla alas. Et mitä pyörii sellaista ihmisten päässä, joka haluaa jotain kommunismia tai jotain tota, niin äärivassaritouhua, sateenkarhiöttää ynnä muutaa tukkia niin kuin joka paikkaan, meidän lasten koulutukseen, sieltä se lähtee. Mä en vaan voi ymmärtää sitä, en kerta kaikkiaan. Suomalainen juhannus, kaikki nämä perinteet, niin nämä tulee säilyttää ja näiden eteen pitää tehdä duunia, että jälkipolvillakin on mistä nauttia. Nimittäin tämä, mitä meillä Suomessa on, niin tästä on todellakin syytä nauttia ja se pitää yllä. Muistakaa hei siellä, että pitäkää ittenne pinnalla, kun pyöritte siellä järvillä ja merillä ja joilla. Ja älkää kolhiko ittenne saunan kiukaansa ynnä muuta. Ei mitään muuta kuin kaikkea parasta juhannukseen sinne ja palataan politiikan parissa sitten heti juhannuksen jälkeen. Mä rytkäsen sieltä sitten pari totuutta ja toi Irvini kuittaa aina nämä ajatukset. Se on kuullut aika monta meikäläisen kommenttia. Eikä se oikeastaan moksiskaan. Se on vähän sitä mieltä, että koirankin on parempi olla tämmöisen suomalaisen hienon kulttuurin keskellä. Sekö, että jonkun ihmeen sairaan kuvion alla, jossa ei saa tehdä mitä haluaa. Näillä mennään. Moro.